Mennään asiakohtaan numero 4. Uuden Oulun yleiskaava ja päätösehdotus on sivulla 20 ja keskustelu alkaa. Päättyy, päätetty. Tää. Hetkinen. Mitä? Oliko työjärjestykseen jotakin kysymyksiä? Sirvi, olkaa hyvä. No niin, otetaanpa esittely ja Paula Paajanen, olkaa hyvä. No niin, hyvää iltaa omasta puolestani, arvoisat valtuutetut. 5 vuotta on valmisteltu Uuden Oulun yleiskaava ja nyt on työ hyväksymiskäsittelyssä. Ja haluaisin näyttää teille tähän alkuun tällaisen lyhyen muutaman minuutin videon, jonka olemme Uuden Oulun yleiskaavasta valmistelleet. Yleiskaavoitus on strategista maankäytön suunnittelua. Yleiskaava näyttää kartalla kaupungin tulevaisuuden tavoitteet. Uuden Oulun yleiskaava on ensimmäinen monikuntaliitoksen jälkeen tehty koko uutta kuntaa koskeva maankäytön suunnittelu. Siinä osoitetaan kaupungin kehittämisen suuret linjat ja periaatteet erilaisten alueiden tarkemmalle suunnittelulle. Laajalle Uuden Oulun alueelle on kaavakartalla 1 osoitettu kehittämisvyöhykkeitä ja niille suunnittelumääräyksiä. Kaupunkikehittämisvyöhykkeet ovat väriltään ruskeansävyisiä ja niillä maankäyttöä tulee ohjaamaan asemakaava. Maaseutukehittämisen vyöhykkeet ovat vihreänsävyisiä ja niillä voidaan käyttää erilaisia suunnitteluvälineitä, esimerkiksi kyläkaavoja tai kyläsuunnitelmia. Kaavakarttaan on osoitettu symbolein merkittävimmät keskittymät, esimerkiksi työpaikka-alueet ja lisäksi muun muassa liikenneverkko, keskusverkko, kylät, luonnonsuojelu- ja pohjavesialueet. Uuden Oulun yleiskaava ei tule voimaan koko kunnan alueella. Voimaan jääviä yleiskaavoja tarkistetaan myöhempinä vuosina. Keskeisellä kaupunkialueella tarvitaan tarkempaa suunnittelua, siksi kaavakarttakin on tarkempi. Kaavakartalla 2 on osoitettu muun muassa asumisen alueet ruskealla ja viheralueet ja verkostot vihreällä. Merkinnät kuvaavat alueiden pääkäyttötarkoitusta, eli esimerkiksi asumisen alueella voi sijaita muutakin toimintaa, kunhan se ei aiheuta haittaa asumiselle. Yleiskaavaan liittyy selostus, jossa perustellaan yleiskaavaratkaisuja, muun muassa varautumista väestön kasvuun. Selostusta täydentävät teemakohtaiset liitekartat. Yleiskaavan vahvana tavoitteena on täydennysrakentaminen. Kaupungin kasvu halutaan suunnata siten, että syntyy hyvää ja monipuolista ympäristöä. Täydentäminen on edullista, kun voidaan hyödyntää valmiita kunnallisteknisiä verkostoja, liikenneyhteyksiä ja palveluita. Samalla tuetaan joukkoliikenteen edellytyksiä. Yleiskaavoitus edellyttää laajaa vuorovaikutusta. Uuden Oulun yleiskaavaa laadittaessa on kehitetty uusia käytäntöjä, muun muassa avoimia nettikyselyitä ja sähköinen uutiskirje. Lisää tietoja löydät nettisivuiltamme. Tule mukaan vaikuttamaan siihen, millainen kaupunki Oulu on tulevaisuudessa. Hyvä ja yleiskaava-arkkitehti Paula Paajanen, haluatko avata vielä? Onhan tässä varmaan joku vuosi avattukin, mutta voidaan jatkaa. Olkaa hyvä.
No tuossa videossa kävi hyvin ilmi yleiskaavan luonne, eli se on strategista, osoitetaan ne merkittävimmät asiat, pitkäjänteistä, katsotaan pitkälle tulevaisuuteen, yleispiirteistä, eli se jättää harkintaa ja joustoa tarkempaan suunnitteluun. Ja Oulussa ei vain asemakaavoitukseen, vaan myöskin niihin osayleiskaavoihin, joita tarkistetaan tulevaisuudessa. Se on vuorovaikutteista ja edellyttää erittäin laajaa vuoropuhelua. Ja sitä on ollut näiden vuosien aikana sitä vuoropuhelua, mutta sitten on ollut myös tässä, kun on tätä päätösesitystä sorvattu. Ja minun täytyy sanoa, että olen iloinen siitä, kun olen saanut olla esittelemässä tuolla valtuustoryhmien puheenjohtajien toimikunnassa ja kaupunginhallituksessa. Ja olen nähnyt sen, miten vahva tahtotila eri valtuustoryhmillä on siihen, että tämä yleiskaava nyt hyväksytään. Ja tietenkin meillä valmistelijoilla on se sama tahtotila, on useita konkreettisia hankkeita, jotka odottaa tämän uuden yleiskaavan linjauksia. Mutta mä ajattelin, että voisin avata vielä pikkusen niitä päätösesityksen kohtia, jos sallitaan tässä nopeasti. Sallitaan. Joo, sen verran. Olen sentään 3,5 tuntia odottanut tätä tilaisuutta. Momentumia. Eli tämä kohta 1, joka tänne lisättiin, niin tämä on semmoinen myönnytys päättäjien tahtotilalle siitä, että ei unohdettaisi tätä Kempeleenlahden ylitystietä ja Oulunsalon eteläistä ohitustietä. Ja tämä on kompromissi siinä mielessä, että ollaan yritetty kuitenkin noudattaa maakuntakaavaa, mutta jotenkin näyttää se Oulun kaupungin päättäjien tahtotila, että nämä tulisi liitekartalle nämä lisäykset. Ja tämä asiakohta 2, nythän on niin, että kun kaupunginhallitus on hyväksynyt nämä vastineet, joita me ollaan laadittu, niin joka ikinen muistuttaja on saanut tämän vastineen siihen omaan muistutukseensa. Myöskin nämä, jotka jätti muistutuksen tästä maaseutukehittämisvyöhykkeestä 3, ja siinä samalla heidät kutsuttiin sitten ympäristötalolle neuvotteluun. Eli tämä neuvottelu on pidetty viime viikolla, siellä oli 6 osallistujaa. Ja toivottavasti saatiin pikkusen niitä huolia hälvennettyä, mitä siellä oli, että Uuden Oulun yleiskaava ei lisää byrokratiaa eikä edellytetä maisematyölupaa. Eli aivan vastaavasti kuin tälläkin hetkellä siellä mennään näiden hyvän metsänhoidon suosituksilla. No sitten tämä asiakohta 3, niin tässä on nyt vielä sitä lisäjoustoa, mitä päättäjät halusivat tänne kirjoittaa. Eli tavallaan sitten voidaan ikään kuin turvata tämä harkinta ja jousto, mitä jo mainitsinkin. Ja vielä tuo asiakohta 4. Paljon ollut julkisuudessa, tänäänkin Kalevasta luettiin. Toivottavasti kaikille valtuutetuille on tässä vaiheessa selvää, että Uuden Oulun yleiskaavassa ei käytetä kantatilaperiaatetta tai emätilaperiaatetta. Siitä ei ole mitään mainintaa näissä meidän asiakirjoissa. Tämä on strateginen yleiskaava ja tämän perusteella ei yhtään rakennuspaikkaa osoiteta. Ja merkittävä määrä työtä on takanapäin, mutta sitä on myös edessäpäin, ja sillä toivonkin, että tämä voitaisiin hyväksyä ja päästäisiin ikään kuin työssä eteenpäin. Ja ehkä voisi vielä nostaa esille ne Uuden Oulun yleiskaavan keskeiset tavoitteet, jotka kaupunginhallitus hyväksyi syksyllä 2012. Elinvoimainen Oulu ja hyvinvoivat kuntalaiset. Kiitos. Kiitoksia. Olin tuossa vähän äkkinäinen tuossa hetki sitten, mutta kokeillaanpa ja avataan tuo keskustelu asialle sitten uudemman kerran, vaikka nyt yhden kerran jo kerkesinkin naulata se. Mutta niin keskustelu alkaa ja siellä on valtuutettu Sarkkinen. Olkaa hyvä. Joo, arvoisa puhemies. Mä toivon todella, anteeksi, puheenjohtaja. Ei vielä. On äkkiä nämä tavat tarttunut Helsingissä. Mä toivoisin, että kaupunkisuunnittelu saisi Suomessa, taas se tuli, Oulussa enemmän painoarvoa kuin se, että me täällä kiireellä käsitellään yleiskaavaa illan päätteeksi. Tämä on valtava iso asiakirja, tämä yleiskaava on valtava merkittävä strateginen asiakirja, se ohjaa kaupunkisuunnittelua vuosikymmeniä, se vaikuttaa yhdyskuntarakenteeseen jopa vuosisatoja. Tämä on pitkän aikavälin strateginen asiakirja, joka niin kuin tarvitsee kunnolla perehtymistä, se tarvitsee kunnollista poliittista käsittelyä. Ja tässä
yleiskaavassa, niin kunnianhimon tason pitää olla riittävän korkea, näkemys pitää olla aidosti tulevaisuudessa ja pitää keskittyä isoihin asioihin, eikä puuhastella lillukanvarsien parissa. Ja mä oon nyt iloinen, että me saadaan vihdoin tämä yleiskaava tänne käsittelyyn ja toivottavasti saadaan se sitten nyt läpi ja ohjaamaan toimintaa. Tässä tärkeintä ja keskeisintä yleiskaavassa on se, että meillä on visio siitä, että mikä on Pohjois-Skandinavian tai ainakin Pohjois-Suomen pääkaupunki tulevaisuudessa, miltä se näyttää ja miten se toimii. Ja kyllä tämä on tärkeä siinäkin mielessä, että Oulu on kasvava kaupunki ja väestö lisääntyy ja ei ole ollenkaan haihattelua katsoa tulevaisuutta ja suunnitella esimerkiksi kaupunkiraideliikennettä tai kaupunkipulevardeja. Meillä pitää olla visioita ja meidän pitää varautua kasvuun ja kaupungistumiseen ja kurottaa korkealle. Ja mä haluaisin kiittää Paulaa ja koko tiimiä tästä onnistuneesta valmistelutyöstä. Kiitoksia ja seuraavan puheenvuoron aikana viimeiset puheenvuoropyynnöt tähän asiaan ja valtuutettu Pitkä, olkaa hyvä. Kiitos puheenjohtaja. Tämä Uuden Oulun yleiskaava tosiaan ohjaa meidän kaupunkia taloudellisempaan kaupunkirakentamiseen tai rakenteeseen. Se ohjaa meitä siihen suuntaan, mihin me ollaan kaupunkistrategiassa oikeastaan tämän valtuustokauden alussa meidän kaupunkia visioineet. Me painotettiin strategiassa kävelyä ja pyöräilyä ja joukkoliikennettä. Tämän Uuden Oulun yleiskaavan avulla me otetaan askelia kohti ratikkakaupunkia. Tämä täydennysrakentaminen ja kaupunkirakenteen eheytyminen mahdollistaa yrityksille uusia liiketoimintamahdollisuuksia, kun asiakkaat lisääntyy täällä keskeisillä alueilla. Tämä yleiskaava on kuitenkin, niin kuin yleiskaavapäällikkö sanoi, mahdollistava. Se, miten me rakentamista tulevaisuudessa ohjaamme, määrittää sen, minkälaiseksi meidän kaupungin tulevaisuus sitten määrittyy. Käytetäänkö me se mahdollisuus, minkä tämä kaava antaa? Mä toivon, että pitkään meillä pöydällä ollut maankäytön toteuttamisohjelma saadaan maaliin niin, että se palvelee sitä yleiskaavan tavoitetta tiivistyvästä ja elinvoimaisesta kaupungista. Kaupunkirakenteen eheytyminen ei ole pois kylien kehittämiseltä, mutta ei anneta pienten ryhmien tai yksittäisten maanomistajien edun jarruttaa koko kaupungin kehittymistä. Kiitoksia ja valtuutettu Rajala, olkaa hyvä. Kiitos puheenjohtaja. Minulla on yksi kysymys ja haluan virkistää muistia, niin mä tein tuossa eduskunnan jälkeen pari vuotta kiinteistövälittäjän hommeleita, niin sieltä on jäänyt mieleen tämmöinen asia, että olenko oikeassa. Tämä menee lähinnä sille työryhmää varten, joka suunnittelee sitten sitä tulevaisuuden kantatila-emätilajärjestelmää, joka ei ole lain voimaan, tai siis sitä ei laissa määrätä. Mutta muistanko minä oikein, että tämmöinen kantatila-emätila-ajattelu on pakollinen myös lain perusteella tarveselvitysalueella rantakaava-alueella. Kiitoksia ja valtuutettu Snellman, olkaa hyvä. Kiitos puheenjohtaja. Olen erittäin tyytyväinen, että yleiskaavatyön ajan jankuttamamme Kempelelahden ylitystie saatiin yleiskaavaan, vaikkakin vain jatkoselvitettävänä liikenneyhteystarpeena liitekartassa. Tämä oli kyllä työvoitto. Kiitos. Kiitoksia ja valtuutettu Kolmonen, olkaa hyvä. Arvoisa puheenjohtaja, tämä on erinomainen asia, että me ollaan tässä vaiheessa ja se, että kun Oulu on tämmöinen hyvin laaja ja hyvin monimuotoinen kaupunki, jossa on hyvin monenlaista ja erilaista aluetta, niin nyt tämä varmasti antaa myös mahdollisuuden siihen, että myös tämmöinen monimuotoinen asuminen tulee sitten niin tässä kaupungissa mahdollistumaan niin, että jotka haluavat asua tässä tiiviissä kaupungissa, niin heillä on siihen mahdollisuus, mutta sitten on niitä, jotka haluavat asua väljemmin ja tuolla maaseutumaisissa olosuhteissa, niin myös heille on sitten hyvät mahdollisuudet siihen asumiseen, että mielenkiinnolla jäädään odottamaan, mitä tästä syntyy. Kiitoksia ja keskustelu päättyy ja
Otetaan vielä asiantuntijan puheenvuoro, ole hyvä. Joo, kiitos. Tässä viitattiin tuohon työryhmään, jonka tosiaan Matti Mäkiheikki on kutsunut koolle, joka alkaa miettiä sitten näitä ikään kuin emätila-asioita, jotka ei kuulu tähän Uuden Oulun yleiskaavaan, vaan on sitten sitä kyläkaavoitusasiaa. Ja kyllä tässä valtuutettu rajalla oikeilla jäljillä, eli tuota ranta-alueellahan se on ihan ikään kuin käytettävä, mutta lähinnä nyt mietimme sitten näitä Kuivanmaan kyläalueita, että miten siellä, niin linjauksia on tulossa. Kiitos teille. Olkaapa hyvä. Että kun tässä päätösesityksessä on ne kohdat 1-3, niin sehän se kohta 1 tulee, niin kuin siinä sanotaan siinä tekstissä, niin automaattisesti merkittäväksi sinne liitekarttaan. Ja se 2 tulee myös sitten ne tekstimuutokset niihin kaavakarttamääräyksiin. Niin kysyn siitä 3, että tuleehan se myös sinne liitekartan 2, tai kaavakartta 2 sinne kaavamääräyksiin, koska näin mä ymmärrän tämän päätöksen. Kiitoksia. Tämä oli se viimeinen puheenvuoro tähän kohtaan, ja Paula Paajanen, olkaa hyvä. Joo, eli nämä asiakohdat 1-2, niin ne me toki korjaamme tänne kaavakartoille ja liitekartoille. Asiakohta 3, tämän olen varmistanut ELY-keskuksesta, joka valvoo maankäyttö- ja rakennuslain mukaan sitä, että teemme lainvoimaisia kaavoja, niin emme voi sitä kaavamääräykseksi osoittaa kaavakartalle, mutta se jää valtuuston päätökseksi. Selvä. Kiitoksia, ja eli menee päätösehdotuksen mukaisesti ja asia loppuun käsitelty.